Risto. Mä vammauduin putoamisonnettomuudessa 2008 elokuussa Savonlinnan kesämökillä. Ja mä olin semmoisella kattoerkkelin harjalla. Taas viimeisiä harjapeltejä ja mä olin tullut sieltä sitä alas nurmikolle, josta olin sitten 4,5 metriä sitä räystää redonnut matkaa ja olin tajuttomana sitten siitä, vain olin mut löytänyt. Sitten mut vietiin Kuopion, se oli Savonlinnassa, Kuopion yliopistolliseen keskussairaalaan helikopterilla ja sitten olin aika huonossa kunnossa. Vauriot oli lähinnä sitten, mitään näkyviä vaurioita ei oikeastaan tullut, että mulla oli sitten erittäin vakavaa aivovammoja. Sitten oli jotain pieniä murtumia jossain. Mä olin Kuopiossa vajaan viikon ja sitten mut tuotiin sieltä ambulanssilla Turkuun TYKSiin. No kotona mä olin alkuun ihan kauhuissani siitä, että miten mä pärjään kotona. Mulla oli vasemman puolen halvaus ja mä olin pyörätuolissa ja oli ihan semmosia kummallisia päähänpinttymiä, että miten kaikki menee huonosti ja epäonnistuu ja mä en missään. Mä en voi mitenkään pärjätä ja mut siitä sitten vaan. No koirat ehkä pitää huolen siitä, että pitäisi liikkuakin pikkasen. Mulla on yksi kaveri, joka on innokas liikkuja, niin hän on sitten raahannut mukana niin liikunnallisia juttuja. Ja me käydään viikoittain kyllä useammin kerran viikossa jossain muussa kuntosalilla ja uimassa ja avanto-uimissa, jos ei ihan avantoa vielä ole, mutta kylmää vettä kuitenkin. Vaimolla on 85, menty naimisiin ja sitten on toi 3 lasta. Vanhin poika, 24-vuotias nykyään, Roni. Ja sitten on toisena syntyi Veera, tyttö. Hän kuoli 15-vuotiaana auto-onnettomuudessa. Ja sitten juniori on Jaro, poika, joka nyt täytti 19 viime syksynä. Vaimon kontolle jäi oikeastaan kokonaan tää asioiden hoitaminen ja Roni oli armeijassa silloin ja sitten tää nuorin Jaro oli kotona ja Veera oli sitten silloin jo menehtynyt ja Jaro oli Oulussa ja Roni oli sitten lukion päättänyt ja hän oli pyrkimässä opiskelemaan ja armeijan jälkeen sinne sitten pääsikin. Ja vaimo oli parasta aikaa kouluttautumassa uuteen ammattiin laulunopettajaksi ja sillä tavalla tää oli tietysti vähän niinku jonkunlaisessa murroksessa tää elämä, et ei sillä ollut niinku, vähän oli niinku yksi jos toinen muuttumassa. Veeran kuolemasta oli silloin 3 vuotta, että sekin oli aika lähellä sitten silloin. Ja siinä mielessä niinku vaimolle hatunnostoon, että kesti vielä tämänkin.
yksittäisiä keinoja ilman muuta on vaimon laulu, on hänelle se juttu, mitä hän selviää asioista, että hän saa laulaa, opettaa laulamista. Mutta se on tietysti hänen oma juttu, hän on perustanut laulukoulunkin tämän jälkeen. On siihen kovasti, niin kuin me ollaan täällä laulukoulun tiloissa, on siihen kovasti tyytyväinen. Ja kyllä niin kuin perheen tukena on, me oltiin eilen illalla viimeksi niin lasten kanssa, lapset ja tyttöystävät, niin meillä oli 6 henkeä ja oltiin syömässä. Ja vietettiin iltaa yhdessä ja oli kyllä tosi nastaa, että oli mukava. Ja sitten ne koirat on semmoinen elämänpyöttäjät siinä aika sujuu mukavasti näiden kanssa. Sitten tietysti tämä Savonlinnan kesäasunto, jossa tämä onnettomuuskin tapahtui, niin me ollaan siellä sitten oikeastaan kesät ja vähän talvikin. Me ollaan joulut ollut siellä siitä lähtien, kun me sen hommattiin silloin 2004 ja sinne me mennään nytkin. Heti kun saadaan irti kaikki. Mä luulen, ettei siihen ihan hirveän paljon ole tullut muutoksia ja taas ehkä sen takia, että pojat on verrankuvailun myötä joutunut kärsimään näistä elämän epäoikeudenmukaisuuksista aika paljon. Mä luulen, että se on he on kaiken kaikkiaan sen tyyppisiä, että he on omillaan pärjääviä. Et varmaan meillä on periaatteessa ollut sellainen ajatus, että sit jos tarvii apua, niin sitten pyydetään. Sehän oli tässä mun vamautumissakin tämän nuorimman osalta. Mä sitten hänelle kerroin, että mua ei saa auttaa, vaikka mä oon mitenkään kunnossa. Ei saa auttaa aina, kun mä pyydän apua. He on tottunut tähän nykyiseen Ristoon, joka on ihan erilainen kuin aikaisempi. Että kaikista suurin hankaluus varmaan vaimolla tottua tähän uuteen tyyppiin. Pojat nyt kuitenkin, kun ne asuu pois kotoa, niin niistä ei ne nyt kovin paljon ole. Ne on jo tottunut siihen, että niin sanotusti toilauksia mä voin tehdä. Ei siinä oikeastaan, se on vähän hankala siinä mielessä, että tämmöistä aivovammaisen huumorista ei ole ihan varma, että voiko se oikeasti huumoria vai voiko se olla tottakin. Se pitää olla aika selkeä, että se on huumoria. Aivovammainen ei tiedä eikä varsinkaan pysty ilmaiseen muille, että tämä on huumoria. Siitä ei tullut vähän varma. No se on tietysti ihan sen takia muuttunut, että nyt lapset asuu pois kotoa, että silloin siinä mielessä se vertailu ei, ne on niin totaalisesti erilaisia, mutta taas tämän vammautumisen jälkeen, niin kuin mäkin tiedän, ja he todennäköisesti vielä paremmin, että mä en ole yhtään samalla niin kuin aikaisemmin. Ja tavallaan ne odotukset mun suhteen, niin ne on vallan uudessa uskossa, ettei se vammautuneen henkilöodotukset on kuitenkin ihan eri terve. Esimerkiksi joku muistijuttu, niin sehän on ihan siis aika selkeää on se, että ei muista oikeastaan, on tuuri jos muistaa jotain. Ja sitten kuitenkin
se muistaminen tapahtuu niin, että sitä saa jonkun jutun ihan hyvin. Siitä saa semmoisen mielikuvan, että kyllähän toi kuitenkin muistaa sen. Mutta sitten se taas välillä menee taas ihan blackouttiin yhtään. Mä tiedän, mihin mä pystyn ja mihin mä en pysty, mutta en mä niin sinänsä sitä kauheasti murehdi, että mitä mä en pysty tekemään. Mutta se, niin siihen aikaisempaan verraten sitä ei kannata tehdä aina. Kyllä Jaro eilen illalla mainitsi, että hän oli niin vaan päättänyt, että hän auttaa keksiä mitä mahdollista. Et siinä mielessä tämmöinen niin miesmäisyys oli tullut sitten siihen varmaan tämän vammautumisen myötä sitten. Hän oli kuitenkin nuorempi, elämän vanhempi oli ollut armeijassa, niin se oli niin kuin, hän oli jo tottunut siihen, hän oli nopea. Kyllä mä tästä niin kuin toipumisesta annan kyllä perheelle 10 pistettä siitä, että mä oon tässä tilassa, kun mä nyt oon. Se on se ymmärtäminen, tuki, että semmoinen niinku aina varma tuki, jos niinku tarvii jotain apua. Et se ei ole koskaan niinku epäilystäkään siitä. Ja sitten vamman oireiden ymmärtäminen, joka ei vammautumattomalla henkilöllä ei ole ihan varmasti ei ole helppoa. Ja se on kuitenkin vaimo oli esimerkiksi netistä aikaisemmin etukäteen jo selvitellyt, mitä voi olla. No nyt on mun tekeminen on mennyt siihen, että niin kuin mä sanoin, että pitää mun hoito tai sairauskertomusta katsoa, jos haluaa tietää miten kuuluu mennä, niin myös esimerkiksi eläkeasiat, mulla on kaikki järjestyksessä jo. Ja mä saan palkkaa siitä, että mä oon tekemättä yhtään mitään niistä tässä tai teen jotain. Mä oon siitä niin kuin kovasti tyytyväinen ja oon tullut siihen tulokseen, että voimme tehdä mitä vaan, mikä auttaa jonkun muun kohtalon toverin elämää eteenpäin. Mä toivon, että tämäkin video on just sitä. Tästä olisi jollakin lohtua siihen, että kyllä asiat järjestyy. Ne vaan ottaa aivovammassa erityisesti tosi paljon aikaa.